Mun pitäisi tulla sitten heti sen äänityksen jälkeen. Se tavallaan olisi parempi, että sulla olisi nämä airot, niin se pitäisi sen, kun Reznikoff laulaa, pitäisi venettä paikallaan. Okay, so when we get to the point when we do the recording, can you give me the I can hear the Oletteko te tehnyt yhtään äänitystä vielä? Ei ole ehditty. Joo. Sulla pitäisi olla ne airot. Joo, no katsotaan, etsitään paikka ja mä voin ottaa ne airot sitten. Niin joo. Saadaan. Sitten vene pysyy paikalla sen äänityksen ajan. Sinne suosit eli? Tuonne päin. Jaa, joo, menee. Joo, missä on tuo maalauksen karo. Sitten kauemmas tuosta kalliosta, kun nyt ollaan. Joo. Can you keep your right hand away from the microphone? Oh, yes, I forgot this microphone, sorry. But, you know, for the echoes, it's not the one. Because my voice is Selve. Mm-hmm. Yeah. No, it was better here. Yes, fine. But it was... So now I can turn, you know, I'm facing there. You should go now farther away yes, from the rock. Yes, could be... same position and go further away. Then if we can... Don't turn the pole. Yeah. Yeah, but I would like to be... on my back this side and I can turn. Yep. Now let's make oop. And then facing. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Oh. Oh. Can you be as still as possible after you sang so that there's no extra noise? So just keep still. Then we get the recording of the echoes. Nyt mistä haluaisit? Tämä on aika hyvä, mutta tässä on vielä, tuulee vähän liikaa. Se on totta. Ehkä huomenna voimme yrittää. Joo. Jos laiva vene on niin kuin kaljon. Next to the vieressä vai? Kaljon lähellä. Ja. Koitetaan. Mutta ehkä huomenna voisimme yrittää kaljon edessä ja veden liplatus kuuluu aika voimakkaasti, kun vesi lyö, laineet lyö veneeseen. Mutta se on elevä. Kyllä, ja se on myöskin vanha ääni. Nyt tyyntyy kyllä. Joo. Oho! Onko kuusi? Ja kuusi. Kaksi tälle. Ja kuusi. Puhu.